No niin, tässä vielä sama tyyppi kuin äsken. Korjaus tuohon kuntotestiin ja sydämen ultraan ja keuhkojen ultraan. Se on tänään kello 13. Se oli aluksi merkitty joskus niin kuin torstai, mutta se muutettiin se aika täksi päiväksi. Ja se on kello 13, että ehdin käymään vetää treenit ja hyvä pumppi päällä mennään sitten sinne ultraääniin, kun siellä ollaan ilman paitaa, niin näkee sitten hoitaja ja lääkäri, naisetkin, että ja sitten mä teen video nyt, niin näkevät, että mies treenaa eikä ole sortunut mihinkään. En mä jaksa enää samaa, koska se on niin vitu vanha kulunut juttu jo. Niin, semmonen korjaus. Ja torstaina on sitten lekuri, joka antaa mulle tuomion sitten. Mutta ainakin itse tunnen, että kaikki on ok, samalla lailla kuin ennenkin. Aerobinen kunto on huono. Siinä on myös omaa vikaa. Tupakointia. Sitten sitä makasvaa himassa. Ja se aerobinen kunto siitä nousi, mutta nyt te yritetään ja tehdään vähän toisella lailla asiat. Tee mitään korjaus siihen nyt, että tänään on se ultraääni sun muut. Ei muuta. Moi.